Hirvi. Niin hampaaton lästi on nyt maistamassa täällä Snellmanin määtiäis, ei possun ohut, Kassler ihivi. Ja tuolla minä niitä uunissa käytin. Siinä ne on höyryävän kuumina. Ihan mukava tuoksahdus, lihan tuoksahdus. Että tämä Kassler, ei se on niinku se possun niskaa, kun se pitäisi olla. Leikathanpa sieltä nyt palasta. Täällä on vähän sitkosta tämä. No. Otetaan sieltä slice, niin annetaan sille vähän close-upia ensin, ettei ien pala. Tämä on oikein maukasta. Hyvin semmoinen kylismäinen maku. Kyllä vain liha on hyvää. Kyllä oikein mukava rasvaisuuskin. Oi joo, nyt tuli kyllä oikein mehevä pala. Tää on niin hyvä, että murista joutuu. Joo, näitä joutuu kyllä ostaa joskus uutemmankin kerran. Ohjeessa luki, että tässä pannulla painetaan, mutta oikein hyvä tuli uudessa. Joo, kyllä. Näitä voin suositella ihan kaikille. Sen verran maukasta, että tälle ei voi antaa muuta kuin 5/5 arvosanaksi. Oi että. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin nyt otetaan pieni pilkka sekojuoma. Tekipäs se. Hyp. Noin. Olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.